Haetaanko nyt kaikki kaapin luurangotkin? Kaikki. Kaikki? Tänne mä en oo kattonut vuosiin. Tai siis 2. Pitäkäähän kiinni teidän puikoista, koska me tänään esitellään meidän kaikki keskeneräiset neuletyöt. Jaiks! Keskeneräisiä. Wow! Teillä on hieno hame ja hieno paita ja hienot villasukat. Sanoisinko? Olette kovin tyylikäs. Moikka moi! Me ollaan Syystuliknitsin Katarina. Ja Aino. Ja tällä videolla, kuten otsikosta näkyy, me käydään läpi kaikki meidän keskeneräiset neulomukset. Ja mä en yleensä sano näin, mutta nyt mä sanon, että hakekaa jotain snäkkiä, eväitä. Keittäkää termari vierellenne ja ottakaa 3 projektia, niin selviätte puoleen väliin. Emme pahastu, jos katsotte tämän videon useammassa osassa tai pikakelauksella. Ja tää on osa sitä Lankavimman Sandran Vipit valmiiksi haastetta. Mä en tiedä, onko sä nyt aktiivisesti siinä sillai. Sä oot jo valmistellut niin paljon sun keskeneräisiä. Joo, en mä oo aktiivisesti ajatellut sitä, mut mua vaan on nyt innostanut. Tässä vuoden alussa. Mä oon tehnyt useamman teon valmiiksi. Niin senkin takia musta... No tässä on edelleen monta työtä, mut niitä on sillai verrattain vähän. Riippuu mihin vertaan. Niin, no, joo. Mut mä innostuin hänen siitä. Musta hänen se keskeneräisten töiden jakso oli tosi inspiroiva ja mä tykkäsin tosi paljon nähdä hänen keskeneräisiä. Ja musta oli jotenkin ihanaa, että hänelläkin oli niitä useampi kuin 2 niitä keskeneräisiä. Niin, kyllä. Joo. Ja mua jotenkin vähän jännittää näyttää näitä, että no pelkää tulee pöyristymistä, mutta saatte pöyristellä. Minä nyt olen valmistautunut tähän henkisesti ja niin, mennäänkö asiaan? Aloita sä, mitä sulla on vaikka siinä juuri nyt teossa? Mä ajattelin jatkaa tän paidan helmaa. Tää on siis... Siirryks mä vähän tänne päin ja sä saat... Ei, kyllä sinä sovit siihen. Tuon Caitlin Hunterin Pirkin paidan sillä kirjonelle-kuviolla tehty paidan alku. Tää on siis paljon paksumpi lanka kuin siinä ohjeessa, niin tässä on vähän muokkauksia ja muutoksia ja mä en sillä muuten sitä seuraa hirveästi sitä ohjetta, mutta ton kirjoneuleen mä katsoin siitä. Siinä olisi tullut vielä tänne alas, niin yksi tämmönen rivilehtiä, mutta mä jätin sen nyt pois. Ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä sen helmaan. Kun mä halusin tästä semmosen tosi pitkän, ehkä mekon jopa. Niin, semmonen. Tässä on vuonueen kierrätysmanta. Tarkennatko? Joko? Joo, kyllähän tarkentaa. Niin tää mun pohjavärilanka ja muut on jämiä. Siinä on ainakin Letlobin jämiä, tää pinkki ja keltainen ja jotain ikivanhaa 7 veljestä, toi vihreä ja sininenkin. Joo. Se näyttää hyvältä. Se on hauskan vaalea tämä harmaa, tosi kivan näköinen. Siitä tulee hyvä. No otetaan vaikkapa tämä tässä. Tämä on Milena Pauliina. Olikohan hän? Milena Pauliinan, Milena Juholan tämä City Hiker Beanie. Ja tämä on se oli joku mikähän tää oli? PC Garnin Hamilton
tweed lanka. Ja tästähän puuttuu, tää pitäisi blokata nyt. Tästä puuttuu korvaläpät ja nauhat. Ja sit se olisi valmis. Tällainen pipo. Onko sulla muuten joku semmonen tavoite, että sä haluisit saada jotenkin kaikki valmiiksi tänä vuonna tai puolet näistä kesään mennessä tai jotakin? Ei. Ehkä nämä muutamat... No mulla on tossa 3 tommoista ruutuvirkkausprojektia, niin mä tiedän, että ne on pidempiä ja kestää kauemmin ja niillä mä en ajattele, että on mikään kiire. Mä virkkaan sitä mukaan kun huvittaa, mutta näitä neulomuksia mulla on tässä 2 paitaa ja 2 huivia ja niin, niitä mä ehkä halusin vähän vähemmälle. Okei. No. Mut ei oo mitään aikataulua. Okei. No niin, mutta sehän kuulostaa hyvältä. Että ei oo niinku semmoista, ei painetta. Ja musta on ollut hauska nähdä, kun me ollaan nyt saatu aika montakin valmiiksi tässä vuoden alussa. Onko toi sun huivi muuten tämän vuoden? Vai viime vuoden? Viime vuoden. Joo, okei. Siitä on jo vuosi varmaan, kun se valmistuu. Okei. Joo. Mut sä teit noi korvikset tänä vuonna. Sekin vois periaatteessa niinku Joo, laskea. sen tein eilen. Että tommoset virkatut, ihan todella hienot. Siis niinku, Aina on tehnyt nyt korviksia tosi paljon. Oh my god, how fine is that? Siis sä oot virkannut sen ja sit siinä on helmiä. Joo. So cool, tosi hienot. Sä oot tehnyt nyt tosi paljon korviksia tänä vuonna. Et musta on tosi siistiä. Tulee aina välillä innostus. Korvisinnostus. Kyllä. Tosi taitava siis. Wow. Aina teki mullekin yhdet juhlavat korvikset. Se oli ihanaa. Joo. Hei, nopeasti välikommentti. Mä sain juuri valmiiksi, ostin viime perjantaina Fiina-neuleesta Helsingin Kampista Sandesgaardin Line-langan tämmösen kirkkaan punaisen. Me oltiin siellä meidän uuden neuleystävän Veeran. Kaunis Vera on hänen nimimerkkinsä Instagramissa ja YouTubessa, niin hän on mun vaikuttaja ollut tähän punaiseen huiviin. Mä oon tosi pitkään ajatellut, että mä en voi käyttää semmosia punaisia, mitä mä ehkä haluaisin käyttää, koska mulla oli pitkään punaiset hiukset ja sit mä ajattelin, että tää on niinku liian semmonen. Se otti niihin punaisiin hiuksiin, että vähän riiteli. Nyt kun mulla on oma väri hiuksissa, niin nythän mä voin. Ja tällä Veeralla oli semmonen ihana pieni, hän oli tehnyt muistaakseni Dropsin Nude-langasta sellaisen hyvin pienen huivin. Mulla tuli vähän isompi, mutta musta se on aika kiva. Niin olen tosi iloinen. Nyt niinku, on vasta tammikuu ja on muutamia valmistuneita juttuja, mutta niistä tulee myöhemmin lisää. Mutta tää mun välihuomio oli se, että Veera on alkanut tekemään myös YouTubea ja hänellä on hänen ensimmäinen videonsa julki. Ja menkää ihmeessä katsomaan hänen videonsa. Mä laitan linkin tohon meidän videon kuvauskenttään tän alle. Niin mä olin tosi iloinen kun hän aloitti ja olin iloinen kun hän sain hänet tavata ja Ainokin tapas hänet, siis tavattiin yhdessä. Niin on kyllä aina ihana tavata neulovia ihmisiä ja tutustua ja saada uusia ystäviä. Niin tämmönen välimainostus hänen niin kuin kanavastaan, että siellä oli kiinnostava semmonen ihana raitamekko ja kaikkea. Niin kuin, että Jatketaan. Seuraava on mulla tällainen, nämä on nyt ehkä ne mun aktiivisimmat jutut, mitä mulla on tässä teossa. Täällä on tällaiset lapaset. Tällaiset. Nämä lapaset on Jenny Ansahin eli Kotikotonin puolukkalapaset ja tää just valmistui tää toinen. Tässä on vähän se, että mä tein vahingossa vähän väärin tän peukalon, että se olisi pitänyt aloittaa täältä alempaa ja mä tein sen sit vähän äkkiä ja sit mä tuolla tein vähän eri tavalla ton pään ja katsotaan. Mut musta oli semmosia asioita, että sit sulla on vaan pidempi varsi, mikä voi Niin. olla ihan mukavakin. Joo. Ja tätäkään, niin mä luulin, että se kuuluu siihen ohjeeseen. Niin, siinä on vähemmän noita Niin. palleroita. Joo. Ja se on aika tiukka tämä lapanen minulle, vaikka on isompi koko, mutta ajattelin, että se blokkautuessa ehkä siinä muotoutuu. Tää on joku markettilanka joki.
sukkalanka. Niin musta on tosi kaunis tää malli, tää Jennyn suunnittelema. Ihan tosi hieno. Niin wow, tykkään. Mitä olen tässä tehnyt vuoden vaihteessa. Kyllä. Mitäs sulla on teossa? Sitten mä voin esitellä seuraavaksi tämän samalla reissulla, kun Katarina asti tuohon punaiseen huiviin. Ai niin! Langat. Niin mä ostin kanssa ajatellen huivia, niin tämmöstä. Ui. Siinä on kamelin karvaa. Niin on Mike-niminen lanka, italialainen villa pampu kameli. Se oli piinaneulasta. Joo. Niin mä ostin 2 vaaleanpunaista ja yhden tämmösen rusehtavan. Mutta siinäkin on semmonen vaaleanpunainen sävy tai semmonen niin niinku on vähän semmonen violetti. violettiin menevä. Niin mä ajattelin yhdistää näitä. Niin että mä olisin tämmösen pienen huivin. Vähän tän tyylisen, mutta jotain muuta vaihteeksi kuin tämä. Niistä mä aloitin virkkaamaan tästä. Mä ajattelin tehdä siis semmosen niinku kauluri ja sit siihen tulisi pitsi tähän reunaan. Mut tässä on 1 vyyhti. Niin sit mä ajattelin, riittääkö se? Kyllä se just mun kaulan ympäri riittää. Siis että sitä on nyt tähän saakka. Että jos mä käytän ton toisen vyyhdin. Ja sit ruskeasta tulisi pitsi tähän alle. Niin. Oliko sitä lisää siellä? On. Että voisin hakeakin lisää, mutta Joo. mutta mä en nyt ihan ole. Tää on taas tämmönen oma suunnitelma. Joo. Niin mä en ole ihan varma sit lopputuloksesta. Mut siis tää on aika kutittavaa verrattuna tähän on. Malabrikon Silky Merinoon. Tässä se tuntuu ihan pehmeältä. Niin tuntuu. Ja sit mä niinku sitä kokeilin. Tällä mut siinä niin sit se tuntui musta kutittavalta. Niin sit musta tuntuu nyt sekin, että se ei ehkä ole hyvä tällä noin kaulaa vasten tulevaan. Niin sit mä nyt vähän mietin, että mitä mä teen. Se on kaunis sävy. Niin on, mä tykkään siitä tosi paljon. Ja sit mä tykkään myös tästä niinku ruskean ja vaaleanpunaisen yhdistelmästä. Kyllä. Mutta mä en tiedä, mitä mä teen tästä. Niin. Tää nyt jäi sit vähän tähän, että voi olla, että mä puran tän ja teen jotain muuta. Ymmärrän. Tai jotain. Ymmärrän. Katsotaan. Mä aloitin myös tämmösen miniversion tästä. Mini. Mut siis tää on niinku jämälanka ja tätä lankaa on tämän verran. Että tää ei nyt varmaan niinku huivien ihan riitä. Ei. Nukkevalin huivi. Nukkekodin huivi. Mut mä mietin, että kun mulla on tätä lineä mustana, niin jos jatkais, tulisi semmonen punainen pää ja olisi muuten musta. Mä en tiedä, onko se ihan tyhmä juttu. Voi olla, että mä purankin tän, koska... Ei, se olisi hyvä. Oisko? Joo. Koska tästä tuli vähän isompi, ja mä ajattelin. Mun inspiraatio oli se Veeran huivi, joka oli tosi semmonen niinku... No hänellä on sitä tosi tiukasti niinku kaulan ympäri, mutta mun tää sopii mun mielestä niinku löysästi tähän kaulan ympärille, niin... Ja tää on ihana, kun tää on tätä pellavaa. Eikö tää linja oo pelkästään? Ei, mitä? Ei, mitä? Line. Tässä on 53% puuvillaa, 33% viskoosia ja 14% pellavaa. Että ei joutukaan pelkkää pellavaa jotenkin. Mut joo, tää on ihanan ei-kuuma. Seuraava aktiivinen keskeneräinen, hyvin aktiivinen on tällainen paita kuin Maria Kostamovaaran eli Nupunupun hellupaita. Ja hän on kaunis musta. Hän on Novitan merinopuuvilla langasta. Mutta tähän, siis tää on musta tosi kivaa neulottavaa, mutta tähän tarttuu kaikki tämmönen putu. Että muut langan hötöt, niin tähän tarttuu. Mutta olen iloinen tästä. Tämä tässä valmistuu. Se on jo pitkällä. Tää on jo pitkällä kyllä. Tässä vähän nyt mietin sitä, että tää on aika niinku... Olisi pitänyt ottaa isompi koko sen puolesta, että tää on tosi niinku mun kaulasta kiinni. Siis ihan niinku vähän nousee silleen kaulaa pitkin ylös. Ja tässähän on ideana se, että tää on... käännetään nurjalle puolelle sitten kun tää on valmis, niin musta on kiva tämmönen yksinkertainen, mutta silti siinä on joku juju, niin tykkään. Ja joo, semmoista. Tätä on kiva tehdä. Tästä mä oon tosi innostunut.
No niin, mitäs sitten saisi olla? Sitten mulla on tämmönen sukka. Nyt mä vetäisin jo puikon pois, mutta mä tein tätä ratikassa, niin mä en pystynyt yhtään sovittamaan, niin tästä tuli jo liian leveä. Okei. Niin mun pitää vähän purkaa. Joo. Tää on tämmöstä Novitan kajastus Se on musta aika ihana langasta, lanka. Joo. jonka mä en enää muista mistä tää tuli, mutta mä sain sen kaupan päälle, kun mä ostin jotain lankaa jostakin. Oikeesti? Joo, How nice. niin. Onpa kiva. Miksi mä en nyt muista? No, mutta se on musta tosi kiva väri. Kyllä. Ja se on ollut mulla pitkään, että mä oon miettinyt, että mitä mä sitten tekisin, mutta sukkiin. Se näyttää kyllä vähän isolta. Niin näyttää, se on vaikka aika niin kuin tosi leveä. Joo. Niin, pitää vähän purkaa. Mutta tää on ollut mulla semmonen, että jos mennään johonkin, vaikka kahvilaan tai johonkin, niin sitten voi ottaa mukaan. Kun aina pitää olla semmonen joku pieni projekti, mikä mahtuu. Oot tosi Kassiin. oot tosi oikeassa. Koska vaikka niin tätä mä en haluaisi sinne raata. Kyllä. Vaikka tässä nyt tulisi tämmönen helppo kohta, että vois vaan tehdä suoraan, mutta tää on niin iso, että se vie koko mun repun. Niin, se on totta. Ja oot kyllä ihan oikeassa, aina pitää olla semmosia niinku pieniä projekteja. Onks teillä sellaisia, kiinnostaa kuulla, että onks jotain vakkarijuttua, että mikä tekee niinku sukkia tai lapasia tai huiveja, jotain pieniä, niin Mulla on yleensä ollut huivi tosi pitkään, ja sit mä oon aina aloittanut vaan uuden huivin, jos mulla ei oo ollut just kesken. joo, Ja mä oon ollut lähtemässä johonkin. joo. Mut sukat käy nyt tällä hetkellä myös. Mun 5. on Anker-paita, Petitec Knitin Anker-paita, ja tätä muistaakseni näytin siellä jouluvideossakin. Ja tässä on nyt sellainen asia, että jouduin vähän purkamaan hihaa, kun siitä tuli pikkasen iso. Mutta tää on nyt niin lähellä valmistumista, että tää on jo niinku vähän naurattavaa, että miksi mutta mua ei yhtään motivoi tää. Mulla oli silloin joulun aikoihin, tai niinku joulukuussa ja jouluna silleen, että no niin, valmiiksi. Kun mä esimerkiksi sain sen valmiiksi sen, mikä tämän nimi on, siis toi tuolla, sain valmiiksi Storm Sweaterin, ja sit mä oon, no niin, tääkin valmistuu tästä ihan vaan. Mutta tässä on nyt tämmönen ärsyttävä vaihe tästä hihasta. Niin, Anker-paita. Lankana on Dropsin Baby Merino värissä viininpunainen tai Bordeaux. Miten se sanotaan? Bordeaux. Sanotaanko se sillä? Bordeaux. No, mutta kuitenkin. Hän on hyvin lähellä valmistumista. Ja nyt vaan. Hän valmistuu todennäköisesti seuraavaksi. Ellei sit toi hellupaito mestilee kaahaa tohon niinku edelle. Niin, kyllä. Ohi. Kyllä. Mulla on jotain, mitä te et oo nähnyt. Paitsi että ootte te ehkä tän nähnyt. Mut herranjestas. No, kun mä en muista yhtään mikä tää on tää paita. Mä haistoit sitä, että mikäs tämän nimi on? Se olisi kyllä hyvä. Tässä on Novitan halauslankaa mustana. Sulla on tätä jonain hempeänä värinä. Tämmösenä. Minä olen ollut sinun vaikuttajasi, vai olenko? Vihreä. Ehkä sinä olet. Kun minä puhuin tämästä langasta. Tämä on Florence Miller Step by Step Cardigan. Hänen tämä takkinsa on tehty Noro Madara langasta. Ja tässä on suosituksena myös lankana esimerkiksi Cascade 220. Mutta vuorstot vahvusta lankaa. Ja mä ajattelin, että se ei nyt ihan mennyt mun mielestä, se ihan täysin ei ollut ohjeen mukainen lanka tämä. Puhallettua, mitäs tää nyt sitten on? Siis mun mielestä tää on niinku puuvilla alpakka villa. Tästä tulee semmonen V-päänteinen takki ja tätä on aika raskasta neuloa minun mielestäni, varsinkin nurjalla. Ja tää on ollut nyt vähän jäähyllä, tai miksi tätä pitäisi sanoa, ei se nyt jäähyllä ollut, mutta mulla ei ollut alkuinnostuksen jälkeen oikein intoa tehdä tätä, koska
musta tuntuu, että selkäosa on hyvin suuri. Että tässä menee noin raklanit, hetkonen. En mä tiedä. Mitä se näyttää? Ja just tää on nyt etuosa. Minun etu... Siihen tulee vielä resorit tähän yläreunaan, niin se ehkä sitten vähän Niin, kaventaa sitä. niin se ehkä laskee sitä vähän. Se tuntuu toisaalta, no niin. Mulla on mennä ongelmana, että mä en osaa tehdä istuvia neuletakkeja itselleni. Se on niinku suuri haaste. Ja mua harmittaa ihan älyttömästi se, että kun neuletakit roikkuu mun päällä, se tuntuu, että se alkaa niinku valua tästä olkapäältä. Ja no se valuminen on varmaan se isoin ongelma. Ja sitten kesällä Aino teki mun yhteen neuletakkiin semmosen, että sä virkkasit sen, mitenhän se menisi. Tää nyt menee ihan... Siitä niinku niskasta. Niin, tästä niinku tiukemmaksi. Se pieneni, mutta se oli hetken hyvä, mutta sitten se lörähti taas. Ja mä mietin jo sen yhden neuletakin purkamista, mutta tää tuntuu niin suurelta. Tässä, tuossa ja tuossa. Mutta no ehkä se ei sit oo niin iso, kun se pistää tähän. Mutta jotenkin vaikea ymmärtää noita lisäyksiä. Oikeesti kun mun pitäisi tehdä lisäyksiä. Kun sit etukappale, tässä on siis V-pääntiä, mutta etukappale on näin pieni. Niin minua vähän jännittää tämä. Ja tätä on rasittavaa purkaa. Mä mietin, että ehkä mä sit vaan teen tän eteenpäin ja sovittelen. Se on hankalaa, kun se V-pääntien se nappilista tehdään viimeiseksi, niin sitten ei saa sitä täyttä niinku tuntumaa siitä, koska sittenhän se saattaa tuntua just, että se valuu alas, mutta sittenhän siihen tulee ne resorit. Mutta tää musta näyttää tosi ihanalta tää pinta. Joo. Niin hän on ollut mulla kesken nyt tästä, syksyllä aloitin. Niin hänestä on tää epäilys. Ja hei, kertokaa, jos teillä on kokemusta tästä Nomitan halauslangasta. Mä puhuin, kunhan kertaan Sannan kanssa, ja hän kertoi, että hän on tehnyt tosta Dropsin Air-langasta, joka on myös toista puhallettua lankaa, ja sanonut, että se saattaa jopa vähän kutistua käytössä tai kastelun jälkeen, tai mä en nyt ihan tarkkaan muista, mitä hän sanoi, mutta että kun mä kysyn, että lörähtääks ne, että mulla on pelkona, että tästä tulee iso, joka vielä lörähtää niinku semmoiseksi muodottomaksi, niin kiinnostaisi kuulla kokemuksia nimenomaan tästä halauslangasta. Ja myös kyllä saa kertoa siitä Dropsin Air-langasta myös, koska eikö se ole ilmeisesti aika samanlaista, niin. Tämä on tällainen. Minun 4. On huppu. Mikä hieno pallemikko siinä on. Tästä on siis tulossa neuletakki. Oho. Niin jonka mä meinasin, että mä tekisin siihen ompelukoneella vuorin, niin siitä tulisi semmoinen niinku ulkokäyttöön sopiva takki. Joo. Talvitakki. Mutta katsotaan nyt, miten tässä käy. Tää on siis Pirjo Iivosen Metsänhenki takin ohjeella. Joo. Siinä on tommosia muhkeita palmikoita. Hieno. Se on hieno. Ja oliko toi Letlopi? Alafoslopia. Miten se eroaa? Se on paksumpi versio siitä. Paksumpi versio. Joo. Kivan värinen. Mm-hmm. Ja sehän oli vähän semmonen viittamainen, eikö se ollutkin? Joo. Siinä on vai muistaaks mä väärin? Semmonen, että se levenee. Joo. Ja sit se menee sieltä helmasta vielä sillä kolmiomaisesti. Sillä tulee hartiolta näin ja sit menee helman niin näin. Okei. Joo. Mites se on ollut sulla vähän tauolla? Joo, mä aloitin tätä viime vuonna, just kun talvi oli loppumassa. Ja sit tuli keväthommat ja Joo. tää oli niin paksua lankaa, että mä pidän vähän taukoa nyt tästä. Joo. Sitten tuli jo niin kesä. Ja sit mä ajattelin, kun talvi meni just, mut nyt kun on taas talvi, niin ei tää ole edistynyt sen enempää. Joo. Siinä on ehkä se, että pitäisi perehtyä taas siihen, että missä kohtaa mä oon siinä ohjeessa ja niin. tossa palmikossa ja sit seurata sitä
ohjetta ton palmikon osalta, koska mä en ole niissä niin hirveän hyvä. Tai mä en ole tehnyt paljon palmikkoa. Niin no niin se ohjeen seuraaminen on aina niin kuin jotenkin mulle hirveän vaikeeta. Joo. Tai että mun on helpompi jatkaa tämmöistä, mitä voin vaan tehdä eteenpäin. Nyt kun mä oon tehnyt ton kirjoneule-osion. Niin, no ymmärrän kyllä. Ymmärrän. Joo. Sitten tulee kyllä tosi hieno sit, kun sä saat sen valmiiksi, uskoisin. Mitä täällä joka ei voi valmiiksi? Mikäs se on? Tämä on höttötakki. Eli tämä on Meiju Kallion suunnittelema höttötakki. Hän näyttää niin kauniilta. Siis musta on aivan ihana väri. Siis mä oon ihan silleen, oh my god. Hän on Raumakaardin alpakkalin ja väri 1387. Joku ruosteenpunainen. Ja mä tykkään siitä ohjeesta kovasti. Siis näyttää tosi kivalta. Mutta mä otin tän tähän seuraavaksi sen takia, että tossa on vähän sama juttu kuin tuossa äskeisessä mun takissa. Että tää lanka on uusi haaste itselleni, tai et en oo tehnyt. Ja mä oon kerran jo purkanut tän. Ja sitten tässä on tää haaste, että tää on... haluaisitko sä vähän asetella sitä, että tää on jälleen neuletakki. Ja musta tässä oli tosi pieni tää niin kuin silmukkalukumäärä. Siis silleen, että tämä menee... Kun muistaakseni tähän ei... Tästä tehdään tää nappilista saman tien. Niin tää on mulla ihan siis tälleen kaulassa kiinni niin. No tämä on aika pieni tämä. Että hän tulee hyvin kaulaan kiinni tämä minun takkini. Ja sitten musta tuntuu, että tässä tulee tosi paljon lisäyksiä. Että se tuntuu jopa, että se tuntuu sitten vähän liian isolta. Tässä ei ole sillä tavalla samanlaista semmoista ongelmaa sen koon kanssa siinä mielessä, että tää ei ole raglan ja tää ei ole V-pääntiä, vaan tää on suora. Mutta silti vähän mietityttää, että tuleeko tästä itselleni sopiva. Että neulattakit on mulle haaste ja tosiaan miten tää on näin pieni tää pääntiä. Mä tein myös suuremmalla, tein omasta päästä paljon isommilla silmukkaluvuilla tämän aloituksen, mutta sit siitä tuli aivan liian iso. Ja sitten mä purin sitä ja tätä lankaa, niin ihanaa kuin tää onkin, niin tätä on tosi vaikea purkaa. Niin tää on semmonen, että mä haluaisin saada tämän valmiiksi ja mä yhdellä videolla uhosin, että oisko 2024 tää valmiiksi. Mutta tää oli vähän haastavampi, niin mä kyllä haluaisin saada valmiiksi. Musta on tosi kauniin värinen. Niin on, se on ihanan pehmeä. Kyllä. Mutta hän on ollut tauolla jo varmaan vuoden. Kyllä hän valmistuu vielä, mutta tosiaan vähän mietityttää tää koko asia. Mutta mun valmistui just mun ehkä ensimmäinen sillä tavalla istuva neuletakki, että se ei valu. Mitä sä teit siinä? Kun siis se näyttää tosi hyvältä. Se on aina oma ohje. Mä tein vaan tosi kapeen niskan aloituksen. Okei. Mä olin ihan varma, että se on liian pieni. Joo. Mut ei, piti vaan olla rohkeasti liian pieni. Okei. Liian pienen näköinen. Sillain mä tein sitten semmosella. Pääntiellä. Niin. Mun aloitussilmukat tuli ehkä tämän verran. Ja sit mä aloin siitä tekemään näitä raglan lisäyksiä täältä päistä. Niin sit se on just sopiva. Okei. Mut sitten tässä on myös se asia, että sähän oot tosi niinku siro. Niin, kapeammat hartiat. Niin, että mulla on tosi niinku leveät hartiat ja sillain. Niin sit mä mietin, että osaaks ihmiset, jotka on pienempi kokoisia kuin minä, paljonkin pienikokoisempia kuin minä, niin osaavatko he suunnitella vaatteita niin kuin isommille koodille. Sitten mä pohdin. Niin. Tää ei ollut mikään semmonen niinku kenellekään yksittäiselle suunnittelijalle, mutta siis mä oon sitä tosi paljon pohtinut just kun olen neulonut
suunnittelijoiden vaatteita, joilla on, jotka ovat itse paljon minua pienempikokoisempia, niin että totta kai heillä on ammattitaitoa, en sano sitä, vaan pohdin tätä. Mutta jos sulla on joku ihan killeri hyvä neulottakkiohje, niin haluaisin kuulla. Just se, että jos sulla on ollut aina se ongelma, että vitsi kun nämä kaikki valuu, ei istu, tuntuu, että on liian leveä selkä ja liian kapeat jotenkin hihat tai liian isot se niinku, liian isot hihat tai jotenkin liian pieni pääntie tai jotain tämän tyyppisiä juttuja, niin haluaisin kuulla hyviä suosituksia ehdottomasti, että tää on niinku aihe, joka mietityttää. Hän on näkynyt videoilla monesti, mutta hän ei ole vieläkään valmis. Oi. Hän on myös Meiju Kallion ohjeella tehty neuletakki. Hän on All Yellow neuletakki. Ja hänestä tein tämmösen kropatun version. Ja tästä puuttuu nappilista ja hihat. Mä teen nyt tässä tätä nappilistaa jo tähän alkuun, koska olen joskus kuullut, että se voisi vaikuttaa siihen hihojen istuvuuteen, kun tekee tämän. Että on parempi, että se olisi niinku tää valmis, niin sitten voi katsoa sitä hihojen pituutta ja sen temmuista. Niin, hänestä kyllä kovasti tykkään ja tämä lanka on Retrosarjan Mondim. Hän on värissä 302, muistaakseni ruoste. Ja tosiaan hän on nyt tässä ollut kyllä teossa, että tuossa purkuvideossa viime vuoden loppupuolella pulin tämän nappilistan. Ja nyt hänessä on uusi nappilista syntymässä. Että olen napin läpi tekemässä. Hän vaikuttaa hyvältä ohjelta ja tykkään tästä kyllä, että vaikuttaa hyvältä. Tämä oli mun ensimmäinen V-pääntiä ja hän ei nyt vielä ole valmis, mutta kyllä tää tästä valmistuu. No niin, kerros vaan seuraava. No niin. Oh my god, hän on ihanaa. Suovilla huivi suovilla langasta. Sä aloitit ton viime vuoden neulefestareilla. Mm-hmm. Kyllä. Mä tykkään siitä tosi paljon. Se on tosi kaunis. Niin on. Mut vähän se ohje takkuaa, koska mä en oo oppinut sitä ulkoa. Sitä kuvioa. Vaikka se on tosi yksinkertainen. Joo. Mutta siinä on silti, että joka kerroksella on vähän jotain erilaista. Ai jaa. Niin näissä reunoissa. Okei. Okay. Joo. Ja sitten se ei oikein ole mennyt mun niin kuin, jakeluun. Mut siis tää on tosi kaunis. Älyttömän hieno. Kyllä. Ja musta on ihan tää sopii sulle tosi hyvin, mutta tää ei ole ehkä niin tyypillinen sun väri. Ei olekaan. Tosi kaunis. No, mites mikäs tämän kohtalo on? Pistetäänkö tää vielä lepäilemään? Mitä sanon, nukkumaan hetkeksi? Joo, nukkukoot hieman talviunta, niin sitten. Joo. Sitten kyllä mä uskon, että mä siihen vielä tartun tässä. No joo, tää on niin pitkällä. Jollain päivänä. Tää on niin pitkällä. So pretty. Sitten on Pirjo Iivosen suunnittelemaa pärekkorineuletakki. Ja voi tosi kova into tehdä tätä syksyllä. Mutta nyt kun lähestyn sitä kohtaa, että minun tarvitsisi miettiä, tää tehdään alhaalta ylöspäin, ja mun täytyisi miettiä sitä, että hetkonen, meneekö tämä rintamuksista kiinni? Koska otan jarroitan hihat tai mitä teen seuraavaksi, niin sitten hän on päätynyt hetkeksi lepäilemään. Ja
ehkä tässä nyt pari riviä voisi vielä tehdä, mutta tää on itselle hyvä haaste, kun minä en oo tehnyt alhaalta ylöspäin. Olen tehnyt vaan ylhäältä alaspäin. Joo. Niin sit se mietityttää, että mitä jos mun pitäisi lisätä tässä, että jos mä haluaisin, että se menisi niinku kiinni tosta niinku rintamuksen kohdalta, niin että pitäisikö mun tehdä sinne joku semmonen lisäyssysteemi. Koska usein mä teen sillä lailla, että mä teen paitaa, niin mä kavennan vähän tässä niinku vyötäröä kohden. Et se tuntuu vähän semmoiselta istuvammalta ja ehkä imartelevammalta, kun se ei vaan niinku pussita tätä niinku samaa. Tai että kun mun tulee tähän tää usein hame vyötärölle, niin sit se vaan vähän kapenisi siitä. Niin tämä on pohdinnassa, miten tähän teen, niin hän on tällainen. Hänessä on Cascade 220 lankaa ja tää oli mun mielestä Feather Olive-niminen väri. Näyttää... näyttääkö se tummemmalta tossa, mitä se on? On se aika tumma. Mut musta tää on niinku aivan ihana tää pinta. Joo. Millainen alkanut epäillä häntä? No jopas. Neule takkia pukkaa. Hän on Liverskew Cardigan alku. Space Tricot on suunnittelija, julkaisija. Ja hänessä on lankana Novitan 7 veljestä mustana ja 7 veljestä nummi lankaa. Ja tää innostus lähti siitä, kun minä näin tuon Petite Tenitin Olga Cardiganin, joka on tehty PR-kyntistä, Sanderskanin PR-kyntistä, jossa on myös tämmöistä vaaleaa tweed-nyppyistä ja raitaa, mutta hänen versiossaan se on lasketut olkapäät ja siinä on ohuemmat raidat. Lasketut olkapäät ja mä oon silleen, että lasketut olkapäät raidoissa se ei tuu toimii mulle, vaikka se olisi aivan ihana se, miltä se näyttää ihmisten päällä. Mutta nyt, hei, mulla on aika hyvin tässä nyt juuri raitapaita päällä. Siitä mielessä, että tämä, no mä heitän vesilintua sellaisilla asioilla kuin, että jos sinulla on leveät hartiat tai olet rintava tai pyöreä tai whatever, että sä et sais pitää vaakraitaa tai sun pitäisi jotenkin välttää sitä, koska raidat on musta aivan ihania ja mä en halua ajatella niin, mutta voi ei, miltäköhän tää kuulostaa. Mutta tässä, kun mulla tulee tää olkasauma tähän, ja tästä alkaa sitten nämä raidat tänne alemmas, niin se tekee musta ryhdikkäämmän näköisen kuin se, että jos tää jatkuisi tänne. Mitenhän tätä, saisinko mä vedettyä sitä? Et sit se jotenkin tuntuisi leventävän ja tekevän musta jotenkin ei ryhdikkään näköisen, jos tää jatkuisi vielä tänne. Niinku, että se raita jatkuisi tästä niinku täältä. Mistäköhän kohtaa se olisi täältä. Täältä. Tänne. Semmonen pitkä raita. Niin sit se niinku jotenkin tuntuisi semmoselta. Että se jotenkin imartelisi. Että tässä kun tää olkasauma tulee tähän, niin se pysäyttää sen raidan tähän. Näin. Ja se on tämä osa. Sen sijaan, että se jatkuisi niinku pidemmälle tänne käsiin vielä. Niin sit se jotenkin istuisi. Okei, taas mä selitän hirveän pitkästi. Mutta hän on eri ohjeella. Vähän samaa ajatusta. Ja siinä Liverskew Cardiganissa tehdään pieniä, ohuempia raitoja, värikkäitä raitoja. Mutta otin siitä niin kuin tämän silmukkamäärän. Mihinköhän kohtaan tää tulisi? Onko sulla sulla on nyt asiat kesken? Tässä mä epäilen sitä, että onko tää liian paksu raita? 10 rivi. Pitäisikö olla ohuempi? Ei, mä tiedä. Pitäisikö olla ohuempi? Ei minusta. 5 rivin raita.
puolet pienempi. Ei voi olla leveitäkin raitoja. Mutta taas toisaalta mä voin tehdä myös ohuemman raidan versionkin. Mutta onko tässä mitään järkeä? Mitään järkeä missään. Niin. Ei missään ei ole. Mitään järkeä. Mm. Niin mä vähän mietin, että onko se liian paksut raidat. Siksi mä en ole tehnyt tätä eteenpäin. Ja sit myös se, että mun pitäisi erotella pian hihat. Niin sit se on vähän jäänyt. Miltäköhän se näyttäisi? Bling, bling. Oikein sama. Mut sopiiks tää paremmin tää ohut raita mulle? En mä tiedä. Kumpikin on hyvä. Sano minä. Mitä mieltä te ootte? Kertokaa. Kertokaa teidän raju, rehellinen mielipiteenne. Sopisiko mulla paremmin ohuempi raita? Olen päättynyt, että raita sopii, mutta joo. Sä voit nyt esitellä vähän lisää. Mä kerin tän langan, niin sitten Aa. jatkaa. Okei. No mähän voin esitellä lisää. Tässä olisi projekti valmistumassa kesäksi. Aloitin tän. Silloin me tehtiin ensimmäiset videot, niin mä aloitin tätä. Tää on toi Saara Toikan Novitan Cherie-paita. Novitan auralangasta. Ja tää oli mun ensimmäisiä pitsejä. Ja tää oli vaikeeta, mutta opin sen ja olen todella iloinen siitä. Tällaista. Ja hän on kesken. Koska mä pohdin sitä, että mä aion tehdä tähän vähän muokkauksia. Siis täällä ylhäällä on ohjeenmukaiset pitsit. Mutta mä en halunnut tähän pitsiä, koska mä koen, että se olisi ollut liian jotenkin alleviivaava. Se olisi jotenkin, jos mulla olisi ollut tässä rintamuksessa keskellä pitsi, niin se olisi tuntunut jotenkin hassulta. Ja sit se olisi tarkoittanut sitä, että mulla olisi ehkä pitänyt pitää se jotain toppialla. Niin, mä päätin, että mä haluan tänne pitsin. Mutta mä en ole ihan varma, että onko mä tehnyt tätä pitsiä liian matalalle. Mä haluaisin tästä vähän semmosen kropatun. Mutta tuntuu mukavalta, tämmöstä paksua puuvillalankaa. Kyllä. Aluksi mulla oli vähän vaikeuksia neuloa tätä. Varmaankin sen takia, että olin aika vähän tehnyt puuvillalangasta. Ja sen takia, että olin vähän tehnyt pitsiä. Mutta ehkä mä voisin tehdä tästä niinku hihat eka. Ja sit mä voisin miettiä mun helmaa. Että mitä mieltä mä oon siitä. Mutta tää on ihan kiva projekti. Mä huomaan, että mulla on monia sellaisia, että tulee joku ongelmakohta tai joku, että pitäisi tehdä joku päätös. Niin sit se saattaa jäädä tonne. Et sit on vaan silleen, että okei, mä mietin tätä myöhemmin. Palaan tähän myöhemmin. Niin kuin tässä toi, että onko se pitsin paikka liian matalalla. Tai onko se pitsi liian matalalla. Niin sit on ollut silleen, ja sit on mennyt puoli vuotta. Niin. Ja myös huomaan, että nämä puuvilla kesäiset projektit, niin ne on jäänyt nyt vähän tästä talven jalkoihin, sanoisinko näin, tai miksi sitä pitäisi jotenkin sanoa. Tässä on tuo sen semmoista Elsi Vankan suunnittelema Days Tea alku. Ja tää on tosi erikoinen väri mulle. Eikö se oo? En mä tiedä. Tää oli kans tämmönen random löytö. Käynyt Prismassa ostais ruokaa ja sit tulee lankaa mukaan. Tai tämmönen jännä löytö. Tämä on Novitan Linen Love kierrätyspuuvilla. 60% puuvillaa ja 40% pellavaa. Ja mitähän nämä värit on? Tää on 6, 1, 4 ja tämä on joku muu. Hän on ja hän on väri 297. Siinä Days-paidassa on musta aivan hurmaava se tapa tehdä tuo resorit. Että siinä tulee tällaiset resorit sitten tähän.
Mutta kun tuli syksy ja kylmempi, niin sitten vähän motivaatio tehdä teepaitaa hävisi. Niin hän on vielä kesken. Mutta aion tehdä hänet valmiiksi. Ja musta on hyvä, että mä oon haastanut itseäni uusilla väreillä myös. Hän on vuosi sitten, tai milloinkohan mä oon tätä tehnyt. Hän on virolaisesta villasta. Semmosesta, hän haisee lampaalta. Semmonen vyyhti Karnaluksista ostettu, liukuvärjettyä. Mä oon aika hyvin kyllä saanut tuohon vartalo-osuuteen tuon liukuvärin menevää. Ei huomaa kauheasti mitään vyyhdin vaihtumista. Tää olikin yllättävän karheeta. Ja sit toisekseen mä oon jotenkin ehkä sittenkään tykännyt tästä liukuväristä. Tai se oli jo vaalea. Tässä mä oon käyttänyt ohjeena semmonen ilmainen ohje kuin Gingerbread paita. En muista suunnittelijaa nyt, mutta siihen olisi tullut vielä halkio tänne muistaakseni, mutta en tehnyt sellaista. Ja hyvin perus raglan paita. Mitä mieltä sä oot tästä? Onko tää liian vaalea mulle? Onko tää liian erikoinen? Tässä olisi voinut olla joku musta mohari, niin sitten olisi tullut semmonen niinku meleratumpi. Niin. En mä tiedä. Tässäkin on vähän tökkinyt se, että nyt mun pitäisi katsoa, että mistä kohtaa mä aloitan tuota lankaa näissä hihoissa, jotta se liukuväräys alkaisi mahdollisimman saumattomasti. Ja sitten hihoissahan se sitten vaihtuu nopeammin se liukuväri, että tuossa vartalo-osuudessa se on aika just tämmönen iso tää vaihtuvuus, että se ei ole nopeata se vaihtuvuus. No joo, mutta häntä mietin. Kyllä mä tänne aion tehdä valmiiksi, mutta hänen monilla ei ole motivaatiota. Next. Voi. Ostin viime kesänä, kun käytiin Rouva Silmusolmun kaupassa, niin tällaiset ihanat sukkalangat häneltä. Ja mä päätin opetella varpaista varteen noi villasukat. Nää on merinosukkis ja tumma paronitar sekä aida on nämä värit. Mutta tässäkin on tämä tämä kun on kohdattu ongelma, niin on jäänyt kesken. Kun mä mietin, että onko tämä sopiva minulle vai ei. Istuuko hän vai ei. Ja koska pitää tehdä kantapää. Millainen kantapää? Niin tämä on minulle nyt kesken ja mulla on vähän sellainen tunne, että haluaisin purkaa, mutta mä oon purkanut jo 2. Niin. Ehkä mä teen tämän jossain kohtaa valmiiksi. Kun löydän siihen inspiraatio. Tää on niin kaunis väri, että en kestä. Tähän on hyvin kaunis väri. Ja on ihan silleen, että rakastan tuota väriä. Mutta minulla ei nyt ole motivaatiota opetella varpaista varteen kantapäätä. Lava on sinun. Mulla on tämmönen huivi-asia. Tää on pitsiä siitä Haapsalun saalit-kirjasta. Tosi kaunis. Mulla on vähän paksumpi lanka kuin mitä niissä on käytetty. Tää on, mä en muista enää, että mikä lanka tää on, mutta tää on joku Isakerin mukavan pehmeä. Ihanan värinen. Niin on. Onko se alpakkaa? En mä muista. Saattaa olla. Mutta onko tää siis joku muinaismuisto? On muinaismuisto. Joo. Ikivanha muinaismuisto. Hieno. En mä oikein tiedä, mitä mä teen tälle. Tässä on niin hirveästi pitsiä, että... Näytinkö mä sitä edes oikein päin äsken? En näyttänyt. Tämä on oikea puoli. Se on kaunis. Niin. Mutta
sä oot tehnyt noin paljon, niin pitäisikö sitä jatkaa vielä? Niin. Sitten mä oon miettinyt, että jos tässä tekisi jotain muuta kuin semmoisen pitkän ison huivin. Mutta en tiedä. Tiesit joku laukku? Lauppu. Tällainen. Pussi. Noin vain. Näin. Niin. Tuupihuivi. Hei, täältä ompelet ton kiinni. Ja sit pistät sen kaulaas. Mm-hmm. Kato nyt, ompelisit tosta vaan kiinni. Olisiko se liian kapea? Ei se välttämättä olisi, kun se vähän venyy, niin sit se mahtuisi kaulasta. Mahtuisiko? Hei, loistava idea. Mhm. Niin, se on täällä odottanut. Mutta hei, oikeesti ihan vakavasti ottaen, niin eikö se olisi ihan hyvä idea tehdä? Voisi se olla. Ja sitten loppulangan voisi käyttää johonkin muu. Niin. Sit sä saisit sen käytettyä ja sit se olisi niinku... Niin, tämän projektin pois tästä. Niin. Koska sä oot tehnyt niin paljon ja tuntuisi niin kamalalta nähdä sun purkavan toi. Täältäpä tulee sun yksi projekti. Sen olen luovuttanut eteenpäin. Mitä? Sen olen luovuttanut. Tää on ainoin hyvin esihistoriallinen löytö, tai siis kaivaus jostain esihistoriasta. Ajalta. Niin. Mä en edes muistanut tota. Tää oli siis mun tuolla laatikossa. Niin kuin mä oon luovuttanut sen langan Katarinalle. Mikäs tää on? Se on neuletakki. Onks tossa käsi? Joo, Vai? se on neuletakin niin kuin etuosa ajalta, jolloin tehtiin paloista useimmiten. Se on aikakausi, josta olen vain kuullut tarinoita. Niin. Siis se on hieno. Onks tää niinku helmineuletta? Ei, tai jotain muuta. On se helmineuletta. Siellä on vähän virheitä näköjään. Ai. Tämä lanka on tämmöstä Ulrika. Svarta färet. Mä en kyllä yhtään edes muista, että mä oon tehnyt tämmöstä ikinä. Mut näköjään. Mut muistaaksä sen, kun sä annoitte mulle? Sen mä muistan. Joo. Musta on kiva värinen. Mm. Mut se on aika tumma sulle. Tai et just mä kuvittelisin sulla tollasia niinku Niin. vaaleampia, mitä tuossa Suovillan huivissa. Mm-hmm. No kyllä se sullekin sopisi. Kadottaako, että annois mulle? Ei, mä en ikinä jaksa tehdä tätä. Valmiiksi. Okei. Mut lasketaanko se sun keskeneräis? Ei sitä lasketa. Ei lasketa. Se on luovutettu. Jotkut muistaa, että mä osallistuin Palasiaariastamme Riikan syyskuiseen piirakkasukkakaliin. Hän on täällä. Hän on kaunis. Ja hän on, kato, se on kanssa tätä punaista nyt. Tätäkin mä epäröin, että voiko mulla olla näin punaiset sukat, mutta totta kai mulla voi olla. Nää on kesken. Edelleen. Ja tässä ei nyt oo mitään niinku syitä, että minkä takia nämä ovat kesken. Koska mä sain ihanalta Nea-neuloa, eli Nean lankaradion Nealta, lisää tätä 7 veljestä Marianne lankaa. Siis ostin häneltä. Ja ei olisi muuta kuin vain neulottava. Mutta mä tein aika valtavan tästä osuudesta tästä. Kun mä ajattelen, että ei, mä purin jo kerran, kun mä ajattelin, tuli liian pieni ja sit tästä tuli aika iso. Niin mulla on vähän vaikea niinku sopivuusasiat. Siis villapaitoja jotenkin pystyn tekemään, mutta kaikki muu on niinku hyvin haastavaa. Joo. Ja sit kun mä turhaudun, niin sitä harmittaa ja sit menee motivaatio. Mutta he ovat nyt täällä ja kyllä minä heidät jossain kohtaa viimeistelen. Seuraavana on kameoliivi. Tää on Orlein Succès. En tiedä, miten se laustaa. Mutta tää on jostakin Laineen lehdestä. Tämän mä aloitin vuosi sitten vai aikaisemmin jo. Tässä on myös pintakuvioa. Ja pintakuvioa ja pitsiä. Tlana rustica. Muistaakseni tää oli espanjalaista lankaa. Tää on Menitasta. Ja tää on tosi tämmöstä tikkusta ja jotenkin röhnästä lankaa. Mutta tää tehdään alhaalta ylöspäin. Ja mä tätä kokoa tässä nyt
Se näyttää jotenkin kivemmalta tässä kuin tuossa pökäleellä. Pökäleellä? Vai mitä? Niin. Joo. Se on jotenkin niin tiiviisti tossa. Niin. Mut selvästikin tää on niinku haastava. Siis se on tosi kaunis liivi. Mutta tää, että se on... Näin. Joo. Tää näyttää jotenkin paljon isommalta kuin se neuletakki. Mm. Tähän liiviin mulla ei ole kauheasti inspiraatiota ollut. En aio tätä purkaa, koska se on kiva liivi. Hän saa mennä jatkamaan talviunia. Palaan hänen myöhemmin. Sitten mulla on tämmönen paita täällä taas. Se on ihana. Se on ihana. Se on kaunis. Pistää pikkusalmas. Hän on omanlainen paita. Kyllä. Veera Jussila. Mm. Se oli mysteerikala. Joo. Ja mä aloitin, me molemmat aloittiin silloin että siinä tahdissa ja se tahti oli tosi nopea. Se oli tosi nopeasti. Mä en pysynyt yhtään perässä ja sit se innostus vähän jäi, kun sit muilla oli jo valmiit paidat ja no ei nyt kaikilla, mutta siis et sen, niin kun, jos olisi mennyt sitä tahtia, kun niitä tuli aina yksi tämmönen kuvio kerrallaan, niin olisi tässä kohtaa ollut valmis paita, kun niin. mä oon vasta tässä kohtaa. Niin. niin. Sulla on tosi kauniit värit tossa. Mä tykkään näistä väreistä. Ne on mun jotain jämälankoja. Mutta Sua epäilyttää ne pintakuviot vai? ehkä joo. Mä vähän mietin, että jos tässä tekisi vaan semmosen niinku kaarrokkeen, missä on näitä, näitä kuvioita ja sitten tekisi yksivärisen alaosan. Se oli myös siinä yhtenä vaihtoehtona. Tai niinku, et voi itse. Joo. Mä miettin niitä juttuja siinä ohjeessa. Mutta tämä on täällä nyt odottanut. Mut musta se on niin kaunis ja siinä on niinku, kun mä oon tehnyt sitä myös, mä tiedän kummonen työ siinä on. Siinä opeteltiin erilaisia tekniikoita, erilaisia tommosia pintakuvioita. Niin. Mutta tää on musta niin kaunis. Niin. Älä pura. Jos sä meinaat purkaa, niin puhu mulle ensin. Niin mä voin kääntää sun pään. Joo, en mä ehkä pura, kun tää on näin niin kuin tämmöstä kirjoneuletta, niin sitten tästä tulisi vaan langanpätkiä. Niin, no sekin. Mut musta kannustan siihen, että jos sä vähän vielä jotenkin jatkat sitä tai teet sitä niin kuin sit seuraavaksi siihen niin kuin, jotakin sillai, että tekisit siitä karkkeen. Joo, semmonen. Semmonen. Kuinka monessa se oli sun? YKK. Niin. 7. 7. Okei. Ylläri. Täällä on myös nyt omanlainen paita. Ja hän on kesken ja hän on tosi lyhyillä kaapelilla tässä, että tätä ei oikein pysty esittelemään kuin kunnolla. Tää lanka on 7 veljestä. Mä en oikein tiedä, onko tää 7 veljestä ollut paras lankavaihtoehto tähän paitaan, mutta mulla jotenkin lopahti tää inspiraatio, kun tää oli niin haastava ja mä en pysynyt siinä perässä. Ja sit mulla tuli semmonen, että okei, haluan tehdä jotain helpompaa, koska tää oli muistaakseni 2022 syksyllä tai 2023 alkuvuodesta. Se oli alkuvuodesta. Alkuvuodesta, okei, 23 alkuvuodesta varmaan sitten oli. Ja mä olin aloittanut silloin syksyllä neuloa. Niin tää oli itselle tosi haastava. Ja sitten mä mietin, että tuleeko tästä hirveän kirjava. Mutta nyt mä ajattelin, että tää on aika hauska. On aika hauska tämmönen mustavalkoinen. Hei, näytetäänkö noita vierekkäin? Meidän värit. Hauskasti tässä nyt niinku korostuu tää, että sun värit ja mun värit. Meillä on vielä päälläkin. Joo. Mutta ehkä mä voisin tehdä tämän valmiiksi. Joo. Ja mä voisin ehkä kans tehdä tämän kaarokkeena, koska musta tuntuu, että taas jotenkin liikaa jostain kokonaan tätä. En mä tiedä, mutta katsotaan. Tää on tosiaan ollut nyt tosi pitkään kesken ja katsotaan
mitenkään. Viime kesänä aloitin reissussa Vitre Designin Skagenteen, ja tää tehdään myös alhaalta ylöspäin, ja siksi tämä on kesken. Nämä ovat nyt selvästikin minun nämä haaste. Lanka on tämmönen Caranlux löytö Nako Estiva Silki. Mikä se on sun seuraava? Ai mun. Oho. No sit vois olla tämmöset Mitä? kansallispuvun sukat, jotka on ollut mulla kesken varmaan vuodesta 2016. Oikeesti? Oikeesti. Ja sitten tällä hetkellä mä en silloin ollut neulonut vielä ihan niin paljon. Tai että nyt mulla olisi enemmän kokemusta ja mun käsiala olisi parempi. Ja Mut sä oot nyt niin pitkällä jo. niin ja sit Siis tää on myös ihan käsittämätön tää niinku... Siis mikä sukka on tällainen? Excuse me. niin, no on se semmonen perinteinen tekniikka, vikkelisukat. Että tähän tulee semmoinen, no, mulla ei sitä ohista tässä, mutta semmonen vähän niinku pintakuvio tai semmonen, että se neulotaan tästä poikittain sitten tää nilkkaosuus. Ei kun pitkittäin. Siis joo, pitkittäin. Okei. Ja sit nää on niin sun näköiset. Niin. Tollanen. Sulla on tämmönen joku puikkosuoja tässä. Niin on. Mä oon sen itse ommellut. Siinä on siis neppareilla kiinni. Fancy! Oh my god, kun miten pienet puikot. Kakkosen puikot ja silti musta tuntuu, että se on liian liian paksut mun käsialalle ja tälle langalle. Ei mun mielestä. On mun mielestä ihan näkyy läpi. Ja nyt mä vedin sen pois puikostakin. Oh no! Anteeksi, mä olen osatekijänä tässä. Mun tekis mieli purkaa. Tekisi mieleni purkaa. Mut sit sä tekette kaiken uusiksi vai? Niin. Kauhea työmaa. Mm-hmm. Nämä on siis semmoset, että nää pitäisi tulla reiteen asti. Ja polvi olla jossakin tässä kohtaa. No ei nyt ihan siinä kohtaa. No se kuitenkin sillä, että niinku polven yli. Mutta tää ei nyt kyllä inspiroi mua yhtään. Anteeksi, mutta siis mä ymmärrän kyllä siis, että toi niinku, ei nyt jotenkin... Kun ei edes näy sieltä hamealta. Niin sekin vielä. Kukaan edes näe niitä. Onks nää siihen seiskarin vai suuriin? Seiskarin kansallispuvun sukat. Onko se suuri se toinen? Joo, on. No. Siihen kuluu punaiset sukat. Mä en tiedä, onkohan siihen mitään mallia. Vai voisiko tehdä vaan ihan semmoset jotkut perus... semmoset kansanomaiset sukat vai... en mä tiedä, mä oon käyttänyt tähän asti semmosia puuvilla sukkia. Ei oikein huvita. Ymmärrän. Katsellaan miten sen käy sitten. Katsellaan. Joo. Mulla on... Se on kiva väri jotenkin. Would you like to have this? Oikeesti. Onko se taas semmonen samanlainen paita, minkä sä teit mulle? Ehkä. Ehkä. Kataran teki yhden vihreän paidan ja sitten se päätyi mulle. Mutta jos sinä olet tekemässä itsellesi. No mä oon tekemässä tätä itselleni, mut I can tell, niinku tää väri ei nyt inspiroi mua yhtään. Siis tää väri ei inspiroi mua yhtään, koska mulla on nyt tää. Mä oon nyt ihan ilnoissani siitä, että mä voin käyttää oikeesti tämmösiä kirkkaanpunaisia, koska mulla ei ole enää kirkkaanpunaiset hiukset. Tämä on mä en muista, onko mulla tähän joku ohje. Mutta mä muistan, että on joku ohje, jossa on tämmöistä samantyyppistä tuo pinta. Niin, tämä on Ropsin Muscat-langasta. You can have a try.
Oo. Koska eihän toi väri nyt, tähän sopii paljon paremmin mulle, tää ei. Tuleeko taas ihan valtava pääaukko? Pääaukko! No, ei nyt ihan valtava. Katso sieltä itseesi. Se näyttää vähän oudolta tossa kyllä kamerassa. No se näyttää vähän oudolta tuossa kamerassa. Mutta tässä näyttää kivemmalta. Niin, käänny päin. Ei se oo pahasti iso. Siis ei se oo semmonen niinku valtavan iso se päätie. Mm-hmm. Käänny vähän tänne päin. Se väri sopii sulle paljon paremmin. Mutta ehkä tehdä se sulle. Ai. Mä en oo koskaan oikein tehnyt Ainolle mitään. Mut Paidan olet. Niin, yhden paidan. Mut sekään ei ollut sanonut, että hei rakas, haluatko, että minä teen sinulle paidan? Mä tuli silleen, tää väri on ihan hirveä mun näky päällä. Kokeile sä tätä väriä, tätä paitaa. Tää on ihan kauhean värin, tämmönen vaalea vihreä. Sitten aina on silleen, toi on kiva. Se ei sopinut mulle yhtään. Mä voin tehdä se sulle valmiiksi. Se sopis sulle, hei. Mykkä Petre sulla, hei. Ja nyt se ei ole vielä päässyt niin isoksi, tiedätkö, niinku... Niin. Pitäisikö siinä erotella nyt hihat? Pitäis. Would you like to have it? Okei. Koska, jos me nyt mallaamme tätä tähän. Mutta tämä punainen. Voisiko mulla olla näin kirkkaa punainen paita? Vois. Voisko? Joo. Hyvä diili. Sitten täällä on tällainen paita, mikä on vähän niin kuin tuo Felix-paita, mutta ei ole ihan. Olen katsonut sen ohjeen Atenea-paidan, Katian Atenea langalle tehdystä ohjeesta, jolla ei ole mitään muuta nimeä kuin Atenea, niin tuon. Ja tää on jotain Carnalux-lankaa ja mun mielestä tässä on jotakin muovia vähän, musta tuntuu. Tää on ollut tulilinjalla, hän on ollut purkuhan alla, mutta ajattelin, että teen hänestä tällaisen kotipaidan, että ei hänestä nyt tarvitse tulla mitään fansia, kun hänestä on niin halpa lanka. Siis tää on, kun on ostanut lankoja silloin, kun ei ole oikein osannut. Tää on ehkä sellaiset ajat, kun mä en ole vielä ehkä osannut niin hyvin pohtia mun lankavalintoja ja materiaaleja, että tää lanka on ostettu varmaan 3 vuotta sitten ja tää on ollut varmaankin aika pitkään jo kesken. Mutta se on niin valmis, että tekisi mieli vaan tehdä. Että tämmönen projekti. Tadaa! Oho. Wow. Ruutuja. Mikäs hän on? Mistä langasta? Vuonuen Onneli. Ja hänestä tulee... Semmonen iso paita kautta mekko tai semmonen joku mukava kaapu. Okei. Onko siihen ohjetta? On. Tää on ton Omakoppa Virpi Siirän tuomenkukkaruutu. Niinku tää ruudun ohje. Ja sitten se, mitä mä muuten ajattelen, niin on saman suunnittelijan toi kukkaruutu Ponsso nimellä mun mielestä. Joo. Niin, että ajattelin, mikäköhän mun ajatus oli. Ja ehkä mä ajattelin, että mä neulon hihat. Joo. Ja katsotaan. Joo. Niin kuin, että tää olisi vaikka etukappale. Okei. Joo. Että sit tulee semmonen iso ja väliä ja mukava. Joo. Ja lämmin ja pehmeä ja semmonen... Se on ihan pehmeä. Voi pitää vaikka yöpaidan päällä. Koska meillä on kylmä. Joo. Se on ihana. Ja sä aloitit jo aikaisemmin Joo. Se on ollut aika pitkään kesken vai onko? No ei nyt niin hirveän pitkään tässä. Syksyllä. Niin, 2 kuukautta. Ja liittyen sitten tähän kyseiseen suunnittelijaan, niin on käynyt ilmi, että hän on aika ilkeä ja kiusaa muita käsityöalan yrittäjiä, niin sellaisen tuomitsemme kyllä. Että suuri dislike, tai siis että emme pidä tollasesta käytöksestä, että
muita kiusataan ja työnnetään alaspäin, että ihan asiatonta. Että aikaisemmin olemme pitäneet hänen niin kuin, suunnittelutyöstään, mutta hänen käytöksestään emme. Tällaisena niin kuin, välihuomiona, koska olin aika järkyttynyt siitä, kun miten luin, mitä hän kirjoittaa hänen Facebookissaan. Että ei sellaista pitäisi suvaita musta, että sillä tavalla kohtelee muita. Kyllä. Mutta ei mennä siihen sen nyt enempää, että on tämmönen pikainen välihuomio. Koska meillä on aika paljon vielä keskeneräisiä. Tai siis mulla on. Oh my god! Joo. Täältä näyttää meidän kuvaussetup. Piti tulla vaihtamaan akku meidän kameraan, niin täällä on aika paljon vielä parit keskeneräiset. Tässä on myös tämmönen yksi, missä on tätä samaa Raglan kuviota. Huomaa, että olen ollut hirveän innostunut siihen jossain kohtaa. Ja tää lanka on myös, tää on ehkä samalta ajalta kuin toi äskeinen vihreä. Tää on Karnaluksesta se niminen kuin Tena. Tää on myös Tena-paita nimeltään sitten tämä minun paitani. Hänessä on 50% egyptiläistä puuvillaa ja 50% polyesteriä. Tällainen vähän kiiltävä. Joo. Nämä on näitä, että kun aloin neulua ja kävin Karnaluksessa ja ostin kaikkea tällaista erikoista tai et ei niinku ehkä miettinyt sitä, mitä materiaaleja todellisuudessa haluan käyttää. Mutta musta on myös hyvä, että on tilaa niin kuin näille alkupään kokemuksille niin kuin lankojen suhteen ja on tilaa oppia ja kehittyä. Tämmönen puolustuspuhe. Mutta mä ajattelin, että kyllä mä tätä käyttäisin, sit mä vaan valmistuu. Sitten on paita, joka on ollut kerran jo valmis. Tää on Real Easy Raglan paidan mukaan tehty. Ja sitten tästä oli sellainen hieno kirjoneulekuvio, mutta sitten sen purin, koska se oli liian tiukasti tehty, kun tää on Dropsin muskattia, eli tosi tämmöstä niin kuin puuvillaa, niin se oli tosi niin kuin tiukka tässä tämä, että tuntui, että ei saa happea, kun se kirjoneule oli sillä lailla, että mä olin tehty se niin tiukkaa. Niin. Se on nyt vielä tässä vaiheessa, että pitäisi tehdä sitten uudestaan se kirjoneule. Ehkä vähän vielä alemmas, että se ei ole suoraan heti tässä niinku ihan tässä semmosena vanteena, että pikkasen niinku sentti pari väliyttä tai tommosta siihen. Mutta hän on kesken vielä tässä. Että ei ole kauheasti motivaatio siihen kirjoneuleeseen, kun se on kertaalleen purettu. Ja tämän mä tein jo joskus aikoja sitten. Mutta tämmönen. Sitten tämmönen. Tämä esittelin siinä meidän livessä. Tää on jossakin Novitan-lehdessä vuosia sitten. Oli kannessa semmonen villatakki, neuletakki virkattu. Niin tää ohje ja ehkä mun väri-inspiraatiokin on siitä. Siis että on, montako tässä on, 4 väriä. Niin 4 värillä eri värisiä tämmösiä kukkaruutuja. Ihana. Tää on virolaista villaa kans vuosia sitten ostettu. Enkä oo säästänyt niitä vyötteitä. Onks toi ollut vuosia kesken? On. Okei. Mulla on niitä paloja täällä kasa. Oi. Musta oli hauska, kun aina sanoi, että hän tekee aina niinku sitä keskustaa monta. Ja sit sitä niinku seuraavaa vaihetta monta. Eikä silleen, että yksi valmis. Joo, mä teen aina samalla värillä niinku monta, vaikka 3. Ja sit mä vaihdan väriä ja teen niitä pelkästään tätä keskiosaa valmiiksi. Ja sit mä teen moneen tämän seuraavan kerroksen, niin taas samaa väriä monta. Ja sillai. Sillai. Mutta hyvässä vauhdissa sillä lailla, että kyllä se niinku siitä vielä tulis. Täällä on nämä mulla langat. Joo. Kyllä. Semmonen. Kyllä se joskus. Joo. Tai ihan tämmöstä villaista. Onko se rouheeta? Ehkä vähän karheetakin. No en mä... Joo. Mut ei semmoista liian mukavan villaista. Joo.
Hei, mulla on täällä tämmöstä putua, kato. Mun vedessä on putua, kun sua tässä. Villat pölisee. Villat pölisee. Sitten mulla on Ainon langoista. Mä en tiedä, miten sulla on ollut tämän väristä lankaa. Tää on ihan mun väristä. Niin on. Mut mäkin tykkään nyt tän vihreästä. Niin, totta. Ihanan paksu. Niin. Mä aloitin tän viime talvena. Hän on hyvin kohta, niin voisi olla silleen valmis. Mutta mä en enää muista, miten mä oon tehnyt tuota valmikkua. Tää on jotenkin omasta päästä muistaakseni. Tää oli siitä, kun sä teit sen takia, missä oli se ihana ne palmikot tossa. Niin olikin. Joo, mä tein, tässä on niinku raklan lisäksi se oli. Palmikot. Joo, ja sitten tässä myös, että se jatkui sitten täällä kyljessä. Sinä olet ollut minun vaikuttajani. Katsos, minulla on myös täällä kyljessä. Mutta mä ajattelin tästä semmoisen, kun meillä on tää kotona sellaiset niinku 18 astetta, joskus saattaa olla jopa 17 astetta. Mutta 18 on aika basic niinku talvisin. Niin meillä ei täällä niinku, niin meillä on vähän viileä. Niin tää olisi semmonen, että tätä vois pitää silleen käperreli kotona. Niin. Mä voisin kyllä ottaa hänet nyt tähän ihan tekoon, koska vielä ehtis käyttää kyllä. Että tää taisi jäädä vähän tauolle, kun tuli kevät ja ei ollut vielä valmis tää. Että eihän tässä siis kauaa mene. Mulla on täällä jotkut ihan jättipuikot. 10. Oh. Jotenkin on multa. Onko? On. Joo. Mut siis musta tää näyttää tosi kivalta. Niin näyttää ja tuntuu. Ihana muhkea ja pehmeä ja just semmonen, mihin voi käpertyä. Niin, kyllä. Se on tämmöstä Naturgarn Soft. 100% villaa. 50 metriä 50 grammassa. Tätä norjalaista. Jestal. Mä oon ostanut sen lankamaailmasta joskus ajatuksena tehdä neuletakki. Okei. Okay. Mut sitten sä annoit mulle tämmösen valtavan kasan ja sitten hänestä syntyi tällainen paita. Sä voit ehkä saada lainata tätä. Ai jaa. Mutta toisaalta sulla on se sun oma, siis se tosi hieno se, missä on se ennakkoostettiin se kuvio. Semmonen paita, mekko. Mikä se on se? Onko se metsän henki? Ei, mikä se on? Metsänpeitto. Metsänpeitto. Joo, niin. Tän voisin kyllä ottaa nyt silleen asappina tekoon. Tai tän voisin ottaa tekoon niin kuin mahdollisimman pian. Ja saisin vielä tänä talvena puettua päälleni. Kun pölisee. Jennakostet mainittu. Voi että, siis tää on musta niin ihana. Siis tää on niin ihana. Tää on suolaulu. Ja tässä on Kaarama haikki langat. Ja tää oli niinku mun ensimmäisiä käsin värjättyjä lankoja, mitä mä ostin. Ja tää on musta niin kaunis. Tää on niin kaunista. Mutta hänessä on vähän kestänyt, kun mulla se kirjoneule ei tuu niin niinku helposti. Se musta teet tosi niinku silleen sukkelaa kirjoneuletta. Ai. Joo. Musta se on ehkä niinku tässäkin niinku kivoin osa se, tää kirjoneule-asia. Niin, kyllä. Mutta tätä mä nyt odotan. Tää on tosi tämmöstä rouheaa ja mä olin ihan silleen hämmennyksissä silloin, kun tää oli niinku ensimmäisiä niitä käsin värjättyjä, mitä mä ostin. Ja mä en tiennyt tästä. Kaarama oli silloin jo lopettanut värjäystoimintaansa. Niin en tiennyt, en päässyt hypistelemään tätä, mutta siis mitkä värit. Mikä kaunis, siis herra jestas, tää kuvio on niin ihana. Ja mä oon muokannut tän, että tää on niinku ylhäältä alaspäin, vaikka taisi alhaalta ylöspäin. Ja musta tästä tulee niin hieno. Ja pitäisikö tähänkin ottaa nyt sillä lailla tekoa? Musta on vaan niin kaunis, että tää on ollut niin tyydyttävää seurata, miten tää kuvio edistyy. Niin tykkään näistä väreistä tosi paljon. Mä oon suuri Jennakostet-fani. Mitäs sulla? Sitten minun viimeinen keskeneräinen. Ihanaa! Lisää ruutuja. Oi. Näissä on tämmönen mun oma kukkaruutu. Joo.
Tähän on tää on puuvillaa ja ajattelin tehdä siitä semmosen kesäneulettakin. Ihanaa. Mä aloitin sen viime kesänä. Ja? Tässä mulla on sama systeemi kuin tuossa toisessa Oi. Mulla on näitä täällä. Joo. Hei, tässähän sä voisit ottaa semmosen kirin kesäksi. Niin. Vai onko se liian painetta? Ehkä se on. Mä teen silleen rauhassa. Omaan Sitten tahtiin. mä oon sanonut, mun projektipussit on tämmösiä. Projektipussit. Projektisäkki. Niin mulla on täällä näitä lankoja. Oh my. Tässä on kaikkia mun omia jämiä, mun äitiltä saatuja jämiä ja kirppikseltä löydettyjä yksittäisiä keriä. Täällä on tämmöstä ikivanhaa Novitan tennesseelankaa. Joo. Ja Tennesseelankaa. no vähän uudempaa. Kans samaa Novitan tennesseitä. Sitten siellä on Dropsin muskattia. Tässä on vielä yksi erilainen tennesseen vyöte. Niin, onkohan mulla yhtään niitä Dropsin Muskattia. Joo. ja sit vielä tämmönen Gloria. Sä saat sanoa mun äidiltä. Niin onkin. Tääkin on vanha. Joo. Tää on ilmeisesti niin kuin ollut Viklund. Sokoksen oma lanka Ai jaa. merkki. Ai jaa. Tai jotenkin. Mutta nämä kaikki on tämmöstä niin merseroituu puuvillaa, tämmöstä vähän kiiltävää. Näyttää Kivaa. ihanalta. Ja sit mulla on täällä tämmösiä, missä ei oo, mä oon ostanut Kirpputorilta kierrätyskeskuksesta, missä ei ollut vyötettä. Mutta mikä näyttää samalta. Joo. Niin. Kaikkia sekasin. Kivoja värejä. Ihana toi sun niinku muumikestokassi-projekti pussina. Projektipussi. Projektikassi. Hyvä. Niin, sit nääkin on tämmösiä projekteja, mitä mä teen vaan kotona, koska mä haluan nuo kaikki värit sillain. Mä voin niitä sit silleen suunnitella ja miettiä. Niin, totta, pistää tähän lattialle tai tuohon pöydälle silleen. Niin. Joo. Et vaikka mä nytkin teen sillä, että mä teen aina yhtä kerää, niin kun et teen useamman noita keskuskuvioita. Joo. Keskusvärejä. Joo. Mikä osa tää? Onko tää selkäkappale? Takaa? En mä oo ajatellut asiaa. Että onko se tästä sivu edestä vai onko se helmaa vai ehkä se on helmaa vai mikä se olisi. Okei. En mä tiedä, katsotaan. Okei. Hei, Katsotaan. hieno. Tulee hieno. Ihana tämmönen vähän retro, tai tiiäks semmonen niinku meidän lapsuusvärit tommonen, et sit tulee semmonen ysäri mieleen. Tai en mä tiedä tuleeks. Ehkä vähän. Mulla tulee vähän silleen mieleen. Se oma niinku lapsuus semmonen tosta värityksestä. Ja sit mulla on tässä muuten, kun on tämmösiä vähän niinku oranssin sävyisiä, persikkaisen sävyisiä, niin sitä lankaa mulla on eniten. Niin sit mä oon näköjään tässä nyt tehnyt tällä, että joka toisen ruudun tää pullomainen väri on sitä. Joo. Ihan hyvä idea, hei. Niin sit saa käytettyä sitä niinku pois enemmän, koska sitä on eniten. Good Et idea. vaikka ne on eri merkkien, mutta ne on silti lähellä toisiansa, niin kuin tuossa näkyy ehkä, jos näkyy. Joo. Niin noin 2 ruutua. Joo. Niin niissä on vähän eri sävy, mutta ne on kuitenkin sitä samaa Joo. suunnilleen. Joo, kyllä. Semmonen, siinä kaikki minun, niitä oli 10. Se kuulostaa tosi maltilliselta. Siis mun nenä kutiaa hirveästi tästä pölinästä. Langat pölisee. No ei mullakaan enää paljon oo. Sitten seuraavana on tämmöiset kämmekkäät. Nää on... En muista, onko näihin joku ohje. Voi olla joku ilmaisohje, missä on noin silmukkamäärät, tai sit voi olla, että mä oon vaan tehnyt. Tää on Malabricon. Kato kui ihanan värinen tää on tässä. Se on sitä samaa, mikä mulla on siinä huivissa. Mut siinä se on ihan semmonen kulahtanut jo jotenkin. Malabricon jotakin tällaista lankaa. Ja sit 7 veljestä. Ja sit mulla oli ajatuksena, että mä olisin tähän jotenkin kirjoinut niin kun
tai ristipistellyt tai silmukoinut, että olisi niinku, että on pari. Että mulla on tätä ihan vähän jäljellä ja sitten mulla on 7 veljestä paljon, että olisi tullut silleen niinku tähän joku kuvio, mutta mä en osannut päättää, että mikä kuvio. Niin, että he ovat sitten niinku pari. Mm-hmm. Mutta mä voisin päätellä nää ja pohtia sitä asiaa. Että voisinhan mä ottaa nää käyttöön ihan vaan tällaisena. Katsotaan. Sitten on yksi, mitä minä olen pohtinut, että puranko vai enkö pura. Tää on Karman langasta. Tää on joku tämmönen fingerivahvuinen tweed-lanka. Ja tää ohje on Karman Värjärin Tiina Hautamäen Hiljatee. Mutta tässä on sellainen homma, että tätä mulla on 2 vähän eri sävystä. Mä oon raidotellut sitä. Ja mä oon vähän silleen, että onks tää nyt hyvä vai ei. Se on kyllä kaurakeksipaita numero 2. Kaurakeksipaita numero 2. Totta. Ja mulla on vaan 200 grammaa sitä lankaa. Mutta mä oon tehnyt tästä samasta langasta samalla ohjella. Ja 200 grammaa riittää semmoiseen kropattuun lyhyen teepaitaan. Meinaatko, että pitäisikö tehdä tää valmiiksi? Kyllä. Mä oon tätä purkua meinannut tässä, mutta mä oon jo aika pitkällä. Ja varsinkin kun raidottaa, niin se on aika raskasta minun mielestäni. Mutta hän menee vielä tuonne. Onko sulla jotain, mitä sä haluaisit esitellä tässä? No, mä otin tähän nyt siis vielä 2 tämmöstä projektia, jota minä suunnittelen, mutta joita mä en ole vielä aloittanut. Että periaatteessa tämän voisi laskea keskeneräiseksi. Tää on nyt tämmönen kaunis kori tässä. Herkkukori, siis aivan ihanaa. Mä en kestä. Mä mietin Toukola-paitaa. Paula Pyhäniskan suunnittelema. Toukola-paita. Joo. Ilmainen ohje Kutilieden nettisivuilla. Niin, mulla on tässä suunnitelmia, että tää vihreä olisi pohjaväri. Mulla on tässä 2 eri lankaa siihen. Aurinkokehrän tämmönen lanka ja tukuvuulin tämmönen lanka. Joo. Niin sit mä meinasin, että nämä yhteensä riittäisi mulle semmoiseen pitkään, kun taas mä suunnittelen semmoista mekkopitusta. Joo. Niin nämä on aika lähellä toisiansa, niin näitä voisi vaikka raidottaa tai tehdä jotenkin. Niin. Kun mä haluaisin käyttää mun lankavarastojani pois, enkä nyt ostaa uutta lankaa. Niin tossa olisi aika hyvä, että se olisi niinku samaa. Niin se olisi se mun pohjaväri ja sitten näillä tulisi niitä kuvioita. Oh my god, mitä ihania siellä on. Joo. Tässä on Kässäkerho Pompomin PFL-sukka. Ihana vihreä väri. Sitten on Woolmy Vans Vipersin merinosukkalanka. Ihana. Ja Ruonuen Penttiä, Mika Jaanen mulla siitä. Näyttääpä se persikkaiselta tossa. Niin, se on Marja Puurosen värin nimi. Joo. Se jäi mulla siitä metsänpeittopaidasta. Joo. Se oli mulla siinä kuviovärinä. Joo. Ja sit mulla on tämmönen Ihan Laura mini. Nitsin minivyyhti, mitä mä ajattelin, että se olisi vähän ehkä kontrastia siihen. Joo. Se on ihana. Niin mä tämmösiä värejä on miettinyt, mutta mä vähän nyt niinku, että onks ne hyvät värit? On. On. Mä haluaisin sit semmosen värikkään. Se näyttää ihanalta. Niin tää on tässä nyt ehkä sitten kun... No mä toivon, että mä saisin tän valmiiksi. Joo. Niin sit mä voisin aloittaa tota. Joo. Näytä vielä sitä sun herkkukuriin. Se on tommonen tarjoiluehdotus silleen. Niin. Se on kaunis. Ui. Niin se oli jotenkin, se on tosi kaunis tossa ainoan voiko sitä sanoa sun huoneeksi? Mä sanon sitä sun huoneeksi, ainoan huoneeksi, eli tommonen nurkkaus tossa meidän olohuoneessa, niin musta on tosi kaunis tämmönen. Onneksi olkoon. En tiedä mistä, mutta kyllä. Sitten jatketaan. Uumenhuivi on tää on kesken ja mä oon vähän säätänyt tässä tää omiani. Voi vitsi, toi näyttää tossa kamerassa hyvältä. Herregud.
ihanalta. Tää on ollut mulla kesken aika pitkään, koska mä ajattelin, että mä halusin vielä isomman. Ja sit mä rupesin tekemään tänne tämmöstä jotain epämääräistä omaa systeemiä. Tää on vähän hassun muotoinen. Et mä kaipaisin, tiedättekö sitä silleen niinku, pituutta tänne lisää. Et tässä mä nyt että mä en saa tätä sidottua tähän eteen. Että tää on, niinku, on vähän lyhyet nää. Mä sittenkin jatkaa sitä. Niin mä en muista mikä lanka tässä mahtoi olla, mutta mä tein vaan ihan jostain omista langoista. Muistaakseni toi Punertava oli joku kirppislöytölanka, jota oli vähän, ja sitten tää on muistaakseni Katian Albacuinata tää kellertävä. Niin, tää on kyllä musta tosi ihana. Niin, tämän voisin viimeistellä. Hän näyttää kyllä niin kivalta. Joo. Huhhuh. Sitten mulla on vielä yksi semmonen niinku haudan kaivuprojekti. Siis tänne mä en oo kattonut vuosiin. Tää ahdistaa mua ja mä en halus esitellä tätä. Oh my god, tää pölisee. Se on mun palatakki. Se on mun jämälangosta tekemä palatakki. Mitä mä tein 2022. Mun perfektionismi puskee päälle ja mua häiritsee, kun tässä on niin eri paksuisia lankoja ja erilaisia lankoja. Et tää on niinku kaos ja tää tuntuu vaikealta. Ja mä aion laittaa tän nyt takas tänne pussiin ja haudata. Siis se näytti ihan kivalta tuossa, kun mä nyt vähän vilautin sitä, mut se voi olla se juttu, että ne on eri paksuisia ja erilaisia. Ja kun se vielä pödisi ihan hirveästi ja tuntui, että sit lähti kaikkea karvaa. Ja se oli sellainen, se on se mun niinku, miksi sitä pitäisi sanoa, riippakivi. Se on semmoinen, toi on jotenkin mun semmoinen niinku häpeäpilkku. Et se on sellainen niinku, että mun ei oikein edes mieli tehdä sitä valmiiksi. Onko sulla vielä joku juttu siellä? Mä otin toisen tämmösen melkein keskeneräinen projektin, vaikka tämä on vasta lankoja. Saaks tänne päin vähän, kun palaa ihan puhki? No, joo, ihania. Tää on pyörinyt tässä mun pöydällä, nämä 2 lankaa, ja mä oon aloittanut ja purkanut ja aloittanut ja purkanut ja miettinyt ja mä halusin tehdä näistä huivin. Joo. Tämmösen jonkun kivan pienen huivin. Mutta mä en osaa päättää, että millaisen. Mä halusin, että siinä olisi oikein silmukoit, semmoista niinku sileitä ne olettu. Joo. Koska musta tää näytti kivemmalta siinä, kun aina oikein. Niin. Joo. Kyllä. Katsotaan. Se näyttää ihanalta. Mitäs se oli? Onko toi arabeita? Malabriko? Malabrikon arabei on se värin nimi. Ja joo, lanka on, se on joku niistä sok-langoista, oliko se ollut mikä se on, Ultimate Sok? Okei. Joo. Tai Ultima. En muista, mutta se on mukaan pehmeä. Joo. Ja tää on Freja Jarnin mohairia. Tää toinen, mikä jäi siitä mekosta, minkä mä tein viime talvena. Okei. Joo. Noniin, mutta onpa hyvät. Onpa hyvät määrät projekteja. Mulla oli 28 projektia ja sulla oli 10. Joo, 10 plus 2 tämmöistä melkein projektia. Okei.
ja sä teet omassa tahdissa. Sulla ei ole mitään semmoista, niin kuin, että no niin, tässä puolen vuoden aikana näin ja näin muuta valmista. Mä en tiedä, mulla varmaan se ankkerapaita on se, että se valmistuisi ja sitten ehkä toi pipo. Lapaset tuntuu, että ne varmaan valmistuu tässä piakkoin. Toi hellupaita inspiroimaan kovasti. Sen haluaisin tehdä. Ja nyt mulla tuli, että mä haluaisin tehdä tän, niin mä saisin tän, niin kuin, pääsisin käyttää tätä. Tuntuuko susta, että sun keskeneräisten määrä on sopiva sulle tällä hetkellä? Ehkä joo. Mä ehkä haluaisin, että olisi pari vähemmän. Mutta sitten myös haluaisin aloittaa pari uutta. Yeah. Mä oikeasti tarvisin semmosia pieniä mukaan otettavia projekteja, mitä on helppo tehdä seurassa. Ne on usein huiveja tai sukkia. Yeah. Ja semmosia pieniä, mitkä sopii laukkuun. Kyllä. Mulla on paljon ihania vippejä, mutta mä haluaisin, että niitä olisi ehkä vähän vähemmän. Ihan vaan niin kun säilytyssyistä, että olisi ihanaa, jos olisi niin kun, kauniimmin esillä keskeneräiset tuossa mun korissa, eikä semmoista vuorena. Ja sitten se, että olisi jotenkin paremmin ne laitettu niin kun, säilytettyjä jotenkin, että tietäisin mitä on teossa, eikä olisi semmosia, että vitsi kummittelee joku tai muuta sellaista. Ehkä toivoisin, että niitä olisi vähän vähemmän, mutta en ole lähtenyt mihinkään startiton tammikuun juttuun, että oon aloittanut kun on inspiroinut ja se on ollut tosi fine. Et ehkä mä toivoisin, että näitä vähenisi ja ehkä itselle voisi olla semmoinen sopiva määrä siinä niinku 10-15 välillä, niin se olisi semmoista sopivaa vaihtelua. Et nyt on vaan niinku kasautunut aika paljon. Ja en aio soimata sitä itseäni. Älkääkä tekään soimatko itseänne, jos teillä on monia keskeneräisiä, koska kyllä niitä sit tulee taas tehtyä ja ei pidä ottaa painetta niin kuin tällaisista haasteista, vaan pitää inspiroitua. Musta on ollut tosi kiva nähdä muiden ihmisten tekemiä niin kuin näitä katsauksia, että mitä heillä on kesken ja semmoista. Kertokaa kommenteissa ihmeessä, että onko teillä paljon keskeneräisiä, mikä teidän fiilis tästä on, mitä ajatuksia heräs, onko teillä jotain suunnitelmia. Musta on aika ihanaa, että aina sä laskit tälleen, että sulla on nää niin voimakkaat tai ei nyt ehkä voimakkaat, se on vähän väärä sana, mutta selkeä, että sulla on suunnitelmat, että sä haluat ruveta tekemään näitä. Että tää on niinku sun ajatuksissa ollut niin paljon tää huiviprojekti tästä langasta ja toi paita, niin että se on niinku jo sun mielessä silleen työstämässä. Niin. Tosi usein mä vaan alan tekee. Tää on nyt ehkä vähän poikkeuksellista, että mä mietin näin pitkään. Mutta ehkä mä jotenkin haluaisinkin tehdä sillai vähän harkitummin. Okei, joo. Tai niinku suunnitella sen asian, koska usein mä oon alkanut tekemään vaikka jotain huivia ja sitten mä oon puolesvälissä tajunnut, että mä en oo ajatellut sitä loppuun saakka sitä hommaa. Okei, joo. Oli kiva viettää teidän kanssa aikaa tässä. Oli hauska saada tämmönen katsaus. Jotenkin tää nyt kun on selvittänyt itselleen, että näin monta, näitä kaikkia, niin sit on helpompi jotenkin lähteä. No niin, minäpäs suuntaan energiani nyt tuohon. Tämä inspiroi. Selkeyttää tätä kokonaiskuvaa ja lähtee tätä neolen vuotta liikkeelle. Kertokaa mitä kuuluu, mitä teillä on puikoilla ja mikä fiilis tästä tulevasta vuodesta. Laittakaa ihmeessä meidän tiliseurantaan ja nähdään taas ensi jaksossa, kuulkaa. Moikka!